Tervetuloa vierasjoukkue Seagulls ja tietysti kotijoukkue Kauhajoki. Kauhajoki on eka kotipeli takana, tiukkaa taistoa niin kuin odotettiinkin. Totutusti lähdetään pelaajista. Kalle, pohjustan sen verran, että eka kymppi Kauhajoelta hyvää, pääsitte mukaan sitten toisella kympillä. Kuinka näet sen ekan puoliskan? Mitä hyvää, mitä huonoa? Mä en tiedä mistä johtuu, me ei ole valmiit peliin. Hirveä eka erä ja sitten toisessa erässä on hienoa, että tsempattiin itsemme takas, mutta sitten sama tapahtui taas kolmannessa erässä ja sitten neljännessä erässä tsempataan itsemme takas, mutta ei ihan riitä. En tiedä, joku mättää, että ei ole valmiita ekassa eikä kolmannessa erässä. Kuitenkin hienoa taisteluosaa, mennään siihen loppuun vielä. Ekalla jaksolla haitte, väittäisin kun en saanut tuosta puoliaikatilastoja, mutta lähelle 10 hyökkäysledupalloa. Keskityttiinkö niihin taktisesti vai oliko se vaan tahtotila? No ainahan sinne pitää mennä, ettei se on vaan tahdosta kiinni. Tappio alla, niin asennetta löytyy, tulitte takaisin peliin. Siinä viimeisellä jaksolla olisi voinut voittaa kumpi vaan kympis, niin kelaappa vähän sitä. No niin, Kauhajoki pisti pari kovaa heittoa ja kyllä me annettiin aika monesti takaisin, mutta ei vaan riittänyt nyt tuossa. No näetkö sitten, että peli kehittyi kuitenkin viime peliin, onko tie ylöspäin näyttää hyvälle, joukkuehenki hyvä? Joo, kyllä mä sanoisin, että paljon parempi kuin viime peli, mutta välillä näyttää siis tosi hyvältä meidän toteuttaminen, mutta sitten taas välillä ihan hirveältä. Paljon on tekemistä vielä. No alkukausi varmasti kaikilla joukkueilla sama juttu. Kiitos. Kiitos. Okei, okay, Kate. Last game, nice win. Of course we accepted it, but it was a tough game. How did you see the first half? We started well. What happened in the second 10 minutes? First of all, much respect to the Seagulls on a great match. As far as the first half is concerned, we started the game off well in the first quarter. Our intensity was there. We were getting stops, getting rebounds. That all changed in the second quarter. We allowed them to get way too many points in the second quarter. Open looks, offensive rebounds, kickouts to open shots. So that really hurt us, and we had dropped our intensity, and they picked up there. So the rest of the game was really close from there on out in the second half. We were just lucky enough to come out with the win at the end. Yeah. How did you see the last 10 minutes of game? Well, absolutely. You play like a team, I think. It was a tough last 10 minutes. I thought we did a much better job than the last game, being more physical, stronger, playing together. There were a few times where we could have lost our composure and really gave the lead back to them, but we kept our cool and controlled the ball for the most part. One thing we lose again, a lot rebound. I think right. That's one thing what we have to do better. Yeah, absolutely. Coach tells us every day before the game, during the game, that's just something that we have to get better at physically. We have to be stronger. We have to go look for the person instead of the ball, and eventually that'll come. We just have to get better at it. So. Yeah, but this was second game, so I think we are on the right way. Yep, getting closer. I mean, it's the difference. Wasn't too much, but there was enough there. Offensive rebounds that hurt us, and that really kept them in the game there towards the end. So. Okay. Thank you. Thank you. No niin, Mikko, kelataan siitä vähän varmasti asiantuntevaa kommenttia. Tiukkaa peliä odotettiin, sellainen saatiin tosiaan. Karhu aloitti vahvasti, mutta tulitte nopeasti kyllä peliin mukaan, niin siihen toiseen kymppiin ainakin tyytyväinen. No joo, siis se voittaa täällä 14 pistettä yhden jakson, niin siihen vaatii ihan hyvän pelin, se on ihan täys totta, mutta sitten taas vastaavasti se, että antaa näin paljon hyvälle joukkueelle eteen, niin se on niin kuin täysin anteeksi antamatonta, että jotenkin tuntuu siitä, että mentiin ehkä niin kuin taas yksi askel eteenpäin hyökkäykselle, sen jälkeen puolustus on ihan hirveätä, sitten taas puolustus on hyvää ja sen jälkeen hyökkäys on ihan hirveätä. Mä en oikein tiedä, että yleensä menee silleen, että saa stoppia, niin pääsee juokseen, mutta sitten taas niin kun me saadaan stoppi, niin me en tiedä, mitä me edes tehdään, mutta no joo, tietysti kausi on alussa ja tässä nyt varmaan niin kuin meilläkin on kokoonpano vaihtunut aika vähän aikaa sitten ja niin kuin on vielä aika hankalaa, mutta se ei kuitenkaan poista sitä, että me annettiin tänään aika monta helppoa vapaa heittoa ottamalla kiinni paidasta tai rikkomalla nopea syökkäyksessä. Meillä on joukkojen virheet täynnä ja siinä kun hävit 3 pistettä, niin tällaisilla asioilla on aika iso merkitys. Kyllä. No, mutta kuitenkin tiukasti se loppu siinä meni, että niin kuin kelattiin, niin molemmilla oli sauma voittaa tuossa viimeisellä kympillä, että
tuota, näetkö siinä, että mihin se peli kuitenkin ratkesi? No en mä tiedä, se nyt oli aika kolikoheitto, jos me saadaan Jason Connille ja Kalle Lindbomille tyhjä, lähes tyhjä, ketä 3 pisteen heitot, niin jos me otetaan ne samat heitot 10 kertaa, veikkaa, että toivon ei sitä halua. Se nyt olisi voinut olla jatkoaikapeli, erinomainen suoritus meidän James Sinclairilta, joka taisteli 2 aika tärkeät riistoa siihen loppuun. Ja se on se syy, minkä takia hän on täällä, erittäin hyvä urheilija, nuori jätkä ja kasvaa varmasti kauden aikana. Että iso hatunosto hänelle, että hän tekee ihan järkyttävän määrä töitä. Ja uskon, että keväällä saadaan hänestä erittäin hyvä pelaaja. Ja sitten taas sama hengenveto, puhuit tuossa jossain vaiheessa levypalloista, niin kyllä nyt aika huolissaan on, että meillä on 13 levypalloa Konnilla. Seuraavaksi niin on Jumppa Niskasella 6, joka on pelannut 10 minuuttia. Niin kyllä me aika paljon tarvitaan vielä kovuutta lisää, että me aletaan tässä sarjassa pärjäämään. Kyllä. No sieltä nostit, Kalle tietysti oli omalla tasollaan varmasti pieniä virheitä siellä, mutta myös vanha herra, niin on pelimies. No se nyt ei varmaan kellekään tule yllätyksenä, että on varmasti sarjan yksi parhaat vahvistuksia ja kaiken lisäksi helkutin mukava jätkä. Jes, tärkeä myös joukkue. Ehdottomasti. Kiitos. No palataan siihen, että vähän protestin tynkääkin siellä mietittiin, onko siihen tällä hetkellä kommentoitavaa kuulemma 20-40 aikaa. Niin. No, katsotaan mitä tuo joukkuejohtaja tuossa päättää. Mä en tästä pelistä ymmärrä mitään, tää on hirveän hyvä tunnelma. Yes. Hyvä, kiitos. No niin, Sami, tietysti Lapua tappion jälkeen vähän sieltä Pohjanmaalla kun ollaan, niin heinäseipäät vähän painaa olkapäillä luultavasti, jos olisi tappio tullut, voitto tuli. Kelappa vähän ikään kahta kymppiä. No ekalla kympillä Seagulls antoi meidän tehdä asioita. Niin kun he olivat passiivisempia, me oltiin aktiivisempia. Sitten tokalla kympillä osat vaihtui, he rupesivat puolustaa koko kentällä ja pelaamaan Bojania ja paljon aikaisemmin yli, ettei Bojan saanut joka kerta palloa tuotua ylös. Ja me ruvettiin seisomaan ja ihmettelemään. Ja siinä vaiheessa, niin kun me ruvetaan seisomaan ja ihmettelemään, niin ei kummassakaan pääs mikään asia toimi kauhean hyvin. Ja sitten siihen vielä päälle se aika luokaton levypallopelaaminen, että se 7 hyökkäyslevypalloa puoliajalla Seagullsilla, niin ja jokaisesta, no 6, 5, 6 ainakin tuli kori, että se on niin kuin aika paljon. Ja mutta onneksi nyt se eka kymppi niin kuin kantoi meidät kuitenkin vielä sinne puoliajalle, että siinä ei ero ollut kauheasti. No sieltä sitten tokalle jaksolle tuli kuitenkin taas mielestäni joukkuepelaaminen välillä oikeinkin hyvää ja taisteltiin johtoon koko ajan, mutta Seagullsi tuli aina rinnalle ja kuinka näet toisen 20? No se on tietysti hyvä joukkueen merkki, että niin molemmilla on vielä aika tietyt asiat aika vaiheessa, mutta joka kerta kun me saatiin pallo liikkeelle, me ruvettiin niin kuin sitä kautta tekemään töitä eikä pomputtamaan sitä, niin meidän hyökkäys oli helpompaa. Ja sitten siinä lopussa totta kai vanttajan menetys, sitten vielä Sinclair ottaa toisen riiston siinä ja niin kuin Mikko sanoi, se oli aika lähellä jatkoaikaa, että kyllä niin kuin hyvää videomateriaalia tulee, mutta sitten taas meidän kapteeni Bojan totesi tuossa kopissa, että me ollaan nyt matkalla vasta, että ei voi olettaa, että me osataan kauden toisessa pelissä ihan kaikki pikkuasiat, että tollaista ei kävisi. Osa on toki pelaajan omia henkilökohtaisia ratkaisuja, osa on varmasti niin kuin mun taktisia ratkaisuja siinä, mutta onneksi voitettiin levypallon pelaamisen. On kiinnitetty huomiota ja kiinnitetään edelleen ja katsotaan nyt sitten, tarviiko tehdä jotain asian eteen vielä, että onko meillä oikeat palikat kasassa, niin kuin myös sitä ajatellen. No meillä seuraavaksi. Salo kotona viikon päästä. Hyvä aikaa harjoitella esimerkiksi vaikka sitä levypallopelaamista ja muutenkin, siis nyt meillä oli 2 hyvää harjoitusta. Toivon mukaan nyt näin pelaajat pysyy ehjänä, että me voidaan tässä vetää niin kuin käyttää viikonloppukin hyväkseen nyt harjoitteluun, että kun ei ole peliä, niin päästäisiin taas asioissa eteenpäin. Kyllä. Mikko, teillä vastas seuraavana. Pyrintä taitaa olla pari kertaa. Himassa ja vieraissa ja himassa, että se niin päin. Kyllä. Siitä molemmille tsemppiä ja kiitos. Jes, kiitos.